Tervetuloa tänne Roukon koululle. Kertoisitko ensiksi, kuka olet? Mun nimi on Terhi-Maria Ekman ja olen tamperelainen. Mikä on työtehtäväsi Sääksmäen seurakunnassa? Mä oon Sääksmäen seurakunnassa diakonissa. Meillä on diakonia-työntekijöitä ja siihen ryhmään kuuluu diakonissat ja diakonit. Kuinka kauan olet toiminut työssäsi? Tätä työtä mä oon tehnyt suurin piirtein kaiken kaikkiaan 6 vuotta, mutta en ole ollut koko aikaa täällä Sääksmäen seurakunnassa. Voisitko kertoa meille, mitä työtehtäviisi kuuluu? No, meillä on vähän jaettu meidän diakoniatyöntekijöiden kesken meidän töitä, että mulle kuuluu ihan se perinteinen diakoniatyö ja sitten perhetyö, diakoninen perhetyö ja sitten omaishoitajat. Joo. Millainen on tavallinen työpäiväsi? No yleensä mä tuun siihen suurin piirtein 9 aikaa töihin ja meillä on arkipäivisin vastaanotot sitten, jotka kestää 12 saakka ja sitten on erilaisia asioita iltapäivällä, että joskus on kotikäyntejä, joskus on sitten vaikka eläkeikäisten piirejä ja joskus on sitten sovittuja kotikäyntejä vaikka johonkin perheeseen, ettei välttämättä niin kuin iäkkäämpien ihmisten kanssa. Ja sitten on erilaisia virkistyspäiviä ja semmoisia, että kyllä ne työpäivät siinä kuluu oikeastaan aika nopeasti. Selvä. Mikä on omasta mielestäsi mukavin asia työssäsi? Kyllä mun mielestä on se mukavin asia, että tässä työssä saa nähdä niin paljon ihmisiä, erilaisia ihmisiä ja olla sitten heidän kanssa tekemisissä. Ja hyvin antoisaa on mun mielestä varsinkin se työ, mitä me tehdään iäkkäämpien ihmisten kanssa, koska heillä on niin paljon sitä elämän kokemusta enemmän kuin meillä. Niin siitä kyllä jokaisena päivänä oppii jotakin. Joo. Entä onko jotakin ikävää? Toki elämään kuuluu sitten myös surullisia ja ikäviä asioita. Meidänkin työssä, jos olisi jotakin sairautta tai menetystä tai jotakin muuta ongelmaa, niin kyllä toki ne sitten vaikuttaa, mutta ne on osa elämää. Pyysimme sinua tuomaan mukanasi tavaran tai esineen, joka on työssäsi tärkeä. Minkä toit ja miksi valitsit sen? Mä vähän mietin tätä, että mitä mä ottaisin mukaan. Mulla on työpöydällä semmoinen iso risti. Se on musta tosi kaunis. Ja mä ajattelin, että ottaisinko mä sen, mutta mä en kuitenkaan ottanut sitä. Sitten mä en ottanut myöskään raamattua mukaan. Ja sitten mä keksin sen, että sehän on mulla koko ajan mukana, mikä mun työssä on kaikista tärkeintä. Se kulkee täällä ja sitten pum, pum, pum täällä. Sydän ja pää. Selvä. Vaikuttaako tää sun työs liikaa vapaa-aikaan? Ei se nyt liikaa vapaa-aikaan vaikuta se työ, mutta kyllä se on ihan fakta, että kun mulla on lapsia ja perhettä, niin kyllä se vapaa-aika siinä aika nopeasti menee, että ei ole vapaa-ajan ongelmia ollut, mutta ei työ niin kuin, en mä niin kuin ole sillä tavalla väsynyt työstä niin, että mä jaksaisi sitten tehdä ihan tavallisia kotiasioita. Kiitos haastattelusta. Kiitoksia.